Kaukokiito on Suomen johtava yksityinen kuljetusketju. Olemme palvelleet suomalaista elinkeinoelämää jo 60 vuotta. Meitä on yli 2000 ammattilaista ja käytössämme on yli 1000 ajoneuvon valtakunnallinen verkosto. Me siirrämme tavaravuoria. Kuljetamme yli 20 000 tonnia tavaraa joka ikinen päivä. Pikkupaketeista ylileveisiin kuljetuksiin ja elintarvikkeista herkästi särkyviin esineisiin. Veikkaanpa, että ulottuvillasi on tälläkin hetkellä jotain Kaukokiidon kuljettamaa. Kaukokiidon omistavat suomalaiset liikennöitsijät. Vuosikymmenien kuluessa Kaukokiito-ketjusta on rakentunut vahva ja toimiva kokonaisuus, jonka eri osat täydentävät toisiaan. Yhteiset laatusopimukset ketjun sisällä takaavat, että kuljetuksemme ovat täsmällisiä, luotettavia ja tasalaatuisia valtakunnallisesti. Toimintamallimme rakentuu kauko- ja lähiliikenteestä, terminaaleista ja varastoinnista. Kaukoliikenteen mukana Suomen eri kolkista terminaaleihin saapuneet lähetykset kuljetetaan jakelukalustolla asiakkaille aikataulun mukaisesti. Jakeluautot myös noutavat lähtevät lähetykset terminaaleihin, joista ne lastataan edelleen kaukoliikenteen lähteville linjoille. Eri puolilla Suomea sijaitsevat varastomme varmistavat, että tavaroiden saatavuus pysyy tasaisena ajasta ja paikasta riippumatta. Toimintamallista syntyy kokonaisuus, joka kattaa koko maan. Olemme vahvasti läsnä kaikkialla Suomessa. Nykypäivän logistiikka ei ole pelkästään tavaroiden kuljettamista ja varastointia. Toimitusketjussa ovat mukana niin asiakkaat, myynti, markkinointi ja asiakasvirrat kuin tilausten käsittely ja laskutuskin. Kaukokiidossa sähköinen tiedonsiirto toimii saumattomasti toimitusketjun kanssa. Kuljetustilausten lisäksi asiakkaamme voivat seurata ja hallita tilauksia, tavaravirtoja ja laskutusta reaaliaikaisesti, paikasta riippumatta. Me Kaukokiidolla kuljetamme paljon, ja kun kuljetamme, pyrimme tekemään sen mahdollisimman turvallisesti ja ympäristöä säästäen. Yritystoimintamme peruspilareita ovat vastuu ihmisistä, ympäristöstä ja taloudesta. Kalustomme on nuorta ja vähäpäästöistä. Kuljettajamme koulutetaan noudattamaan taloudellista ajotapaa ja terminaalimme toimivat mahdollisimman energiatehokkaasti. Oli kyse sitten kuljettajien asianmukaisista lepoajoista tai kuorman kiinnittämisestä, nämä kaikki ovat meille tärkeitä, osa vastuullista kuljetustoimintaa. Kun seuraavan kerran kohtaat Kaukokiidon tien päällä, voit olla varma, että niin ratin takana kuin määränpäässäkin on ammattitaitoista henkilökuntaa pitämässä suomalaisen yhteiskunnan rattaat pyörimässä.